Sirpa Tikkala Jäälin koululla ja on ollut nyt viimeiset pari vuotta resurssiopettajana, eli samanaikaisopettajana meidän koulussa oikeastaan kaikilla luokka-asteilla. Meillä on ekaluokasta neloseen. No, meillä on semmoisia pesätunteja, jolloin minä otan osan oppilaista ja luokanopettaja ottaa osan oppilaista, ja niillä pesätunneilla on sitten oppilaiden kanssa tutustuttu koodaamisen alkeisiin. On käytetty koodaustuntia ja sitten on tutustuttu Scratch Junioriin ja tehty sillä omia pieniä ohjelmapätkiä. No, koodaustunneilla ei koskaan ole tarvinnut erikseen motivoida oppilaita. Ne on ollut tosi mielenkiintoisia oppilaiden mielestä aina, ja se on ollut hirveän kivaa aina tuntien jälkeen, kun oppilaat on tullut kysymään, että miten näitä pääsee kotonakin tekemään. Kyllähän sinä joutuu miettimään koko ajan sitä koodia tehdessä, että miten se hahmo esimerkiksi siellä näytöllä liikkuu, että miten sen saa tekemään niitä asioita, mitä on ajatellut, ja jos ei se teekään niin kuin on ajatellut, niin ratkaisemaan mitä ongelmia, että miten se pitäisi muuttaa sitä koodia. Että kyllä se selkeästi on semmoista loogista ajattelua kehittävää. No, kyllä se on yllättänyt, että nekin oppilaat, jotka ei tahdo malttaa normaaleilla tunneilla paikalla istua, niin ne on aivan innossaan tehneet näitä pieniä ohjelmia, ohjelman pätkiä. Ja tuntien jälkeen monetkin tulleet kyselemään, että miten pääsee kotonakin tekemään näitä. Mikä se oli se ohjelma ja mistä se löytyi? Mikä on yllättänyt? No, just se oppilaiden innostus siihen tekemiseen. Sitten yleensä nekin oppilaat, jotka ei taho jaksaa paikallaan olla, niin ne kyllä jaksaa koodata. Ja puhelin soi. Ja se on minun. Leikataan pois. Ehkä.